menty ja nyt on just 3. luku alkuun ja alussa siinä ensimmäisessä luvusta, tämän 3. luvun jakeeseen 20, voi sanoa, että tässä on pääasiana ihmiskunnan ongelmana eli synti. Ja tässä loppujakeissa sitten 3. lukua käsittelee ehkä Jumalan uskollisuutta ja vanhurskautta. Sillä ei lain tunteminen tee vanhurskaaksi, vaan lain noudattaminen, mutta kuten me tiedämme, niin kun Paavali tässä juutalaisillekin kirjoitti, niin ei edes yksikään juutalainen kykennyt lakia noudattamaan. Mitä etuja sitten on juutalaisilla tai mitä hyötyä ympärileikkauksesta? Tässä Paavali heittää tällaisen kysymyksen ensimmäisessä jakeessa. Edellisessä luvussahan Paavali sanoi juutalaisille, tietysti myöskin pakanoille, mutta erityisesti juutalaisille, että ulkonainen ympärileikkaus ei hyödytä mitään, eikä tee ihmistä kelvollista Jumalalle, vaan sydämen ympärileikkaus, joka tapahtuu uudesti syntymisessä. Nyt Paavali sitten tuosi tällaisen heiton, että mitä etua sitten juutalaisilla on tai mitä hyötyä ympärileikkauksesta. No, Paavali sanoo tässä jakeessa 2 paljonkin kaikin tavoin. Sitten hän alkaa selittämään vähän, vaikka sitä ympärileikkauksesta ei sinänsä ollut hyötyä, kun on uudesti syntymisestä kysymys. Paavali vastaa, että juutalaiset ovat saaneet tämän Jumalan sanan. Onhan se nyt meilläkin, mutta sanotaan, että juutalaiset sen ennen kaikkea saivat, mutta myöskin kaikki Jumalan lupaukset. Me löydämme sieltä Israelin kansalle hyvin paljon lupauksia juutalaisille. Nykyään on sellaistakin oppia liikkeellä, että seurakunta olisi korvannut tai syrjäyttänyt Israelin. Ja että Raamatun lupaukset, mitkä patriarkka Abraham, Iisak ja Jaakob saivat silloin Jumalalta, niin koska Israelin kansa ei ottanut Messiasta vastaan, niin nämä lupaukset, ne olisi ikään kuin jäänyt täyttymättä Israelin kansan kohdalla ja sitten se ikään kuin siirtyisi seurakunnalle. Eli monet vetäytyy siihen, että kun ei juutalaisilla ja pakanoilla ei ole erotusta. Toiset ajattelevat, että juutalaiset Jeesuksen maallisen vaelluksen jälkeen, kun ne hylkäsi tämän Messiaansa, niin todella se raukesi tyhjiin ne Jumalan lupaukset Israelin kansalle. Ja seurakunnasta olisi tullut uusi Israel, Jumalan omaisuuskansa. On kuitenkin syytä huomata, että Israelilla ja seurakunnalla on aivan oma kutsumus. Se on jo ensimmäinen asia, mikä sulkee tämän pois. Israel on Jumalan vaimo, seurakunta on taas Kristuksen morsia. On aivan eri asia. Mitä Paavali opettaa? Ei missään Raamatussa eikä Paavalinkaan opetuksessa tule sitä, että seurakunta olisi Israelin paikanottanut tai syrjäyttänyt. Paavali sanoi jakeessa 3 selkeästi tulee esille tässä. Entä jos jotkut ovat olleet epäuskoisia, ei kai heidän epäuskonsa tee Jumalan uskollisuutta tyhjäksi? No, Israelin kansa oli tällainen epäuskoinen kansa ja voi sanoa, että oli tällainen luopiokansakin, siellä tulee esille, ja tottelematonkin kansa, mutta ei se muuta Jumalan suunnitelmaa eikä lupauksia. Ja 4 sanoo vielä Paavali, ei tietenkään. Olkoon Jumala luotettava, vaikka kaikki ihmiset olisivat valehtelijoita. Onhan kirjoitettu, että sinut todettaisiin vanhurskaaksi sanoissasi ja että sinä voittaisit, kun kanssasi käydään oikeutta. Tottelemattomuus oli juutalaisen kansan ongelma ja tietysti se myöskin, että ne kielsivät mestarinsa, ja huonot seuraukset oli ollut ja on ollut edelleen näkyvissä Israelin kansan kohdalla se tottelemattomuus ja se kun kääntänyt kansansa Jumalalle tällä juutalaisella kansalla, mutta Jumalan lupaukset, suunnitelmat eivät ole muuttuneet kansakuntaa kohtaan millään lailla. Myös juutalaiset ovat saman tuomionkin alaisia kuin pakanat, mutta juutalaisilla pakanoilla on kuitenkin tietty ero ja sanotaan, että erotusta ei ole siksi,
että kumpikin tarvitsee pelastuakseen uskon Jeesukseen, niin juutalainen kuin pakanakin. Siinä ei ole siis siinä mielessä erotusta, mutta seurakunta, joka koostuu armon ajan uskovista, kokoontuu eräänä päivänä Karitsan häihin, niin se kokoontuu ja siinä on juutalaisia sekä pakanoita. Mutta me huomaamme ja voimme lukea sieltä myöhemmin luvuissa 9 ja 11, kun Paavali palaa näihin asioihin, niin sen verran viittaan siihen 11 lukuun, mitä Paavali puhuu juutalaisesta kansasta, että Israelia on kohdannut paatumus, mutta tulee aika, kun koko Israel on pelastuva. Siis paatumus on kohdannut, mutta päivä tulee, jolloin Israelin kansa on pelastuva. Siinä 11 luvussahan Paavali myöskin mainitsee jakeessa 29 näin: sillä Jumala ei kadu armolahjojaan eikä kutsua. Me uskovina monesti otamme täältä sellaisia asioita, jotka on kirjoitettu Israelin kansalle, ja ei sinänsä väärin, että tämä nyt meillekin sopii, kun sanotaan usein, kun joku sanoo armolahjan, että ei Jumala kadu näitä armolahjoja ja kutsua. Mutta se on ennen kaikkea Israelin kohdalle tämä sana sanottu. Jumala ei kadu sitä, mitä se on kutsunut sieltä Israelin kansansa. Tässä Paavali viittaa 4. Mooseksen kirjan 23. luku ja 19. Ei Jumala ole ihminen, että hän valehtelisi, eikä ihmislapsi, että hän katuisi. Sanoisiko hän jotakin, eikä sitten tekisi? Puhuisiko hän jotakin, eikä sitten toteuttaisi? Ja me muistamme, minkälaiset lupaukset jo Abraham sai Israelin kansakunnan kohdalla. Ja tähän me voimme todeta, että Jumala ei ole kadonnut niitä eikä lupauksia pois pyyhkinyt Israelin kansan kohdalla, vaan eräänä päivänä ne toteutuu. Eli se väite, että seurakunta olisi Israelin ikään kuin tilalle tullut, niin se ei ole raamatullinen oppi. Se ei missään tapauksessa pidä paikkaansa. Tähän aiheeseen palaamme myöhemmin viimeisteen luvussa 11. Jakeessa 5 Paavali puhuu Jumalan uskollisuudesta ja vanhurskaudesta. Tässä Paavali viittaa taas psalmiin 51. Ja varsinkin vanhan testamentin Septuaginta-käännökseen, jossa Daavidin synnin tunnustus on hyvin liikuttava ja sydäntä särkevä, kun Daavid särkyneellä, nöyrällä sydämellä pyytää ja rukoilee Jumalalta syntejään anteeksi. Ja tässä psalmissa juuri Jumala osoittaa sitä suurta vanhurskautta, oikeamielisyyttä ja anteeksiantoa, kun Daavid oli hänen edessään syntisenä ja uskottomana, ja kuinka Jumala antoi anteeksi. Paavali kirjoittaa myöskin Timoteukselle samasta aiheesta: jos olemme uskottomia, hän pysyy silti uskollisena, sillä itseään hän ei voi kieltää. Ja myöskin Jeremian kirjassa 9. luku ja 23 tulee esille, kuinka Jumala osoittaa mielellään uskollisuutta, oikeutta ja vanhurskautta maan päällä. Mutta Paavali tuo esille myöskin tässä, että hän tuomitsee ihmiset oikeudenmukaisesti. Vaikka Jumala on rakkaus, niin hän on myöskin vanhurskas Jumala. Se on aina se Jumalan toinen puoli. Ja sitä on monien vaikea käsittää, sitä vanhurskautta ja oikeamielistä Jumalaa ja sitä, että hän on myöskin eräänä päivänä tuomari, vaikka hän on rakkaus. Se otetaan vastaan kyllä helpommin, että Jumala on rakkaus, niin kuin hän onkin. Mutta ei voida vedota siitä, kun Jumala on rakkaus, että Jumala ei koskaan tuomitsisi tai ei puuttuisi asioihin. Kaikki joutuvat tilille Jumalan eteen eräänä päivänä. Ja huomaa, että Jumala on vanhurskas Jumala. Hän on oikeamielinen Jumala. Seuraavaksi Paavalin tekstistä voimme lukea, kuinka hän Rooman seurakunnan juutalaisille pakanoille, joita kumpiakin oli, kirjeessään tuo yhteenvedon kaikista tähän mennessä sanotuista asioista, tässä jakeesta 9 eteenpäin. Ja hän mainitsi, että kaikki ihmiset ovat syyllisiä tai syntisiä. Sitten hän tässä 9. jakeessa kysyy taas, miten siis on, olemmeko me parempia? Ja tässä Paavali, kun hän oli juutalaista sukua, niin
lukee itsensä juutalaisten joukkoon ja heittää tällaisen kysymyksen, että ovatko juutalaiset parempia kuin pakanat. Ja juutalaisillahan oli sellainen asenne, että he oli parempia kuin pakanat. Heillä oli se laki ja heillä oli opetusta ja kaikkea ja oli juutalaisten Jumalan omaisuus kansaa, mutta mitä Paavali sanoo? Emme suinkaan. Vaan hän toteaa, että kaikki niin juutalaiset kuin kreikkalaiset eli pakanat ovat synnin alaisia. Juutalaisessa ajattelussa maailma jakaantui siis kahteen osaan, siinä juutalaisia ja pakanoita. Ja ei-juutalaisia kohtaan heillä oli tällainen asenne, että he ovat parempia. Heillä on parempi asema Jumalan edessä, koska ne ovat juutalaisia. Ei voi juutalainen osoittaa syyttävää sormea kuitenkaan pakanoita kohtaan, koska vaikka he eivät tunteneet siinä aikana niin kirjoituksia kuin juutalaiset, ja ne vetoaa siihen kirjoituksi Septuagintalle 5. Mooseksen kirjan tai koko vanhan testamenttiinkin, siitä huolimatta he ei voineet vedota siihen, eikä siihenkään, että olivat ympäri leikattuja. Toisaalta pakanatkaan eivät voi sanoa juutalaisia kohtaan, jotka ovat vähän oma vanhurskaita olleet, sillä koko ihmiskunta tarvitsee pelastusta Jeesusta. Yhtä lailla, juutalainen kuin pakanakin. Siinä alkuluvussa, mitä Paavali osoitti pakanoiden olevan syntisiä tai syyllisiä, hän todisti myöskin toisesta luvusta lähtien, että juutalaisten olevan yhtä lailla syntisiä ja syyllisiä kuin pakanatkin. Ja hän tässä jakeessa 10 sanoi, onhan kirjoitettu, ei ole ketään vanhurskasta, ei ainoatakaan. Jos Jumalan katsotaan näin Jumalan silmistä, niin ei ole ketään. Juutalaisille annettiin laki, ja jos olisi joku pystynyt lakia noudattamaan, hän olisi ollut vanhurskas Jumalan edessä, mutta ei ollut ketään, joka olisi pystynyt lakia noudattamaan. Jakeessa 12 Paavali sanoi, kaikki ovat poikkeneet pois. Kaikki tyyni kelvottomiksi käyneet, ei ole ketään, joka tekee hyvää, ei ainoatakaan. Eli me huomaamme, että synti on maailmanlaajuinen ongelma. Se on paha epidemia ja se vaikuttaa ihmisen kielenkäyttöön, vaikuttaa tekoihin, vaikuttaa toimintaan. Ja tänä päivänäkin se on hyvin selkeästi nähtävissä maailmassa. Tämä, mitä synti saa aikaan. Jakeissa 13 ja 15 Paavali kuvaa synnin vaikutusta tällä tavalla lyhyesti mainittuna. Kurkun, kielen, huulet, suut ja jalat. Nämä mainitut jäsenet muodostavat ihmisessä haudan, petoksen, myrkyllisyyden, katkeruuden, kirouksen. Lisäksi jaloillaan ihmiset kiirehtii vuodattamaan verta sekä aiheuttamaan tuhoa ja kurjuutta. Kun me luemme tuon jakeet 13-15, niin se kuvaa, minkälaiset ihmiset on. Vaikka joskus ihmiset on sellaisiakin, noin sanottuja hyviä ihmisiä. On sivistyneitä ja elää ulkoapäin katsottuna nuhteetonta elämää, niin voi joskus sanoa, että en mä ole sellaista syntiä tehnyt, että mä tarvitsisin Jumalaa. Mutta kyllä Raamatun mukaan näin ihminen tarvitsee. Hän on Jumalan silmissä, jokainen on vajaa. Jae 17 tuo esille hyvin voimakkaasti sen, mitä tänä päivänäkin sitä toivotaan maailmaan. Sanoo, että rauhan tietä he eivät tunne. Ja se on ollut koko maailman historian, kun me lähdemme sieltä alkulehdiltä lukemaan, kuinka paljon maailmassa on ollut sotia. Niitä on ollut monenlaista, me näemme se Israelin kansankin kohdalla. Niin kyllä siellä monenmoista sotaa ollut ja vieläkin on siksi, koska he eivät tunne rauhan tietä. Ja 18 sanoo vielä, ei ole Jumalan pelkoa heidän silmiensä edessä. Tämä kuvaa hyvin paljon ihmisiä. Syntiin ei tehoa mitkään rokotteet, ei terapeuttiset hoidot, vaan ainoastaan Jeesuksen sovintoveri ja jumalallinen anteeksianto. Ja tämän Paavali tuo selkeästi esille. Siinä ei tehoa mikään muu. Luen jakeet 19 ja 20. Mutta me tiedämme, että kaiken, minkä laki sanoo, se puhuu lain alaisille, että jokainen suu tukittaisiin ja koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. Eihän yksikään ihminen
tule hänen edessään vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia tekoja, sillä lain kautta tulee synnin tunto. Paavali paljastaa tässä lain tehtävän. Suppeimmassa merkityksessä siis laki oli se 5 Pentateukki, eli 5 Mooseksen kirjaa, jossakin se kuvataan koko vanhan testamentin kirjoituksina. Ja juutalaiset kyllä tunsi tämän ulkoapäin hyvinkin selkeästi. Ne osasi jopa ulkoa paljon psalmeja, monia kohtia, ja nämä fariseukset ja kirjanoppinekin tunsi kyllä kirjoitukset ulkoapäin. Mutta toisaalta se sisältö oli heiltä hukassa. Jeesus sanoi monta kertaa, että kun ette tunne kirjoituksia, te eksytte. Jos joku olisi pystynyt noudattamaan tätä lakia, hän olisi vanhurskas, mutta kun ei ole kukaan paitsi Jeesus. Laki vaatii paljon enemmän kuin mitä ihminen pystyy. No sitten voidaan kysyä, eikö Jumala sitten tiennyt antaessaan lain, ettei kukaan pysty sitä noudattamaan? Totta kai Jumala sen tiesi. No sitten miksi laki sitten annettiin? Lain tehtävä tässä tulee Paavalin tekstin mukaan esiin, että se ei ollutkaan tarkoitus saattaa vanhurskaaksi, koska Jumala tiesi, kukaan ei pysty noudattamaan. Vaan lain tehtävä oli ikään kuin tuoda esille se, tämä ja 20 kun luemme, niin tulee esille, että lain kautta tulee synnin tunto. Se oli se tarkoitus, että ihminen ymmärtää lain kautta, että hän on syntinen ihminen. Hän ei pysty noudattamaan Jumalan käskyjä eikä säädöksiä. Ja se oli se tarkoitus, että ihminen käsittää oman tilansa, että hän tarvitsee sovitusta omaan elämäänsä. Jos ei olisi lakia ollut eikä kirjoitettu, ei välttämättä ymmärrettäisi, että mä olen rikkonut Jumalan lakia vastaan. Niinhän se täällä liikenteessä, jos ei ole liikennesääntöjä, niin millä sä tiedät, noudatatko vai etkö noudata liikennesääntöjä? Jos ei olisi nopeusrajoituksia, niin kuka voisi sanoa, että sä ajat liian lujaa, tai jos ei stop-merkkiä, niin sanotaan, kun et sä pysähtynyt. No Jumalakin antoi lain siksi, että sitä noudatetaan, mutta sitä ei pystytä noudattamaan. Ja Jumala haluaa, että se laki tulee meidän omalla tunnollamme sellaiseksi, että synnin tunto tulee. Lain kautta ihminen siis tulee synnin tuntoon ja hän tarvitsee siksi omassa sydämessään ja ajatusmaailmassaan, hän tarvitsee silloin anteeksi antoa ja Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa. Ilman synnin tuntoa muuten vaikea ottaa vastaan anteeksi antamusta. Vaikka kuinka haluaisi ikään kuin harrastellakin hengellisiä asioita ja haluaisi niin kuin Jeesuksen omana olla, mutta jos ei koskaan ole tullut synnin tuntoa, niin on vaikea päästä kokemaan anteeksi antamuksen voimaa. Jos ei koskaan ole kokenut, että on syntiä tehnyt. Mutta kun on kokenut sitä, niin voi kuinka ihanaa on silloin myöskin tuntea anteeksi antamus Jeesuksen nimessä ja veressä. Kuinka ihanaa se on, kuinka vapauttavaa se on, kun saa kokea, minun syntini on annettu anteeksi. Se on valtavin asia, mitä ihminen voi koskaan täällä kokea. Ja tähän Paavali joutui hyvin painokkaasti viemään juutalaisia varsinkin, koska he eivät tämmöistä käsittäneet ollenkaan. He eivät kokeneet ollenkaan, että olisivat oikeastaan syntisiä tai syyllisiä. Niinhän Jeesuskin joutui monta kertaa niille variseuksille ja kirjan oppineille tuomaan esille, eikä ne oikein mennyt heille jakeluun päinvastoin, he olivat halukkaita kivittää Jeesusta. Mutta meillekin tämä on hyvä muistaa aina tämä, että ihmistä, jos halutaan, että hän saisi kokea pelastuksen ja uudesti syntymä, on aika vaikea sellaista ihmistä johdattaa pelastukseen, joka ei tunne sydämessään, että hän on tehnyt syntiä. Ihmisen täytyisi kokea, että mä olen syntinen ihminen. Vain syntinen ihminen voi ottaa vastaan pelastuksen. Ja Daavidinkin elämässä siinä psalmissa 51 me näemme, kuinka voimakas kokemus se on. Kun Daavidkin kokee siellä sydämellä, särkyneellä sydämellä, kuinka hän oli langennut ja tehnyt väärin Jumalaa vastaan. Ja hän pyytää anteeksi antoa, ja kun hän siellä mainitsee, ja Jumala antoi anteeksi. Ja hän pyysi Jumalalta, älä ota sitä pois minulta pelastuksen iloa. Tai anna minun jälleen
se autuuden ilo sinne. Älä ota pois pyhää henkeäsi. Ja niinhän se on meilläkin se yksi tärkeimpiä asioita, että Jumala, älä ota pois sitä minulta. Ja jos on kadottanut sen ilon, Jumala, anna jälleen se autuuden ilo. Ilo tulee siitä, kun saa kokea syntinsä anteeksi. Se on ihana asia, kun ihminen näin kokee. Me voimme pitää tässä pienen paussin. Meillä tässä yleensä pidetään pieni tauko, jotta on pari laulua tähän väliin. Ja toisen laulun aikana voidaan kerätä vapaaehtoinen kolehti seurakunnan työn hyväksi. Ja sitten mennään noin jakeesta 21 ja 22 luen tässä. Mutta nyt Jumalan vanhurskautus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesukseen Kristukseen kaikille, jotka uskovat. Ei tässä ole mitään erottelua. Tämän jälkeen, kun Paavali tuossa äsken toi voimakkaasti esille sen ihmisen syntisyyden ja sen, ettei ihminen pysty lain tekoja täyttämään ja lain tehtävä oli tuoda se synnin tunto ihmiselle, niin Paavali siirtyy tähän syntisyydestä Jumalan vihasta ja tuomiosta tällaisiin, noin sanottiin, hyviin asioihin, eli evankeliumi on lopuksi ilosanoma. Ja tämä vanhurskaus, joka laskeutuu alas Jumalan luota, niin on se todellinen hyvä uutinen, ilosanoma. Ja sitähän Jeesus tuli, kun hän tänne maailmaan syntyi, jo enkelitkin toi esille, että he tuovat kaikkien aikojen suurimman ilosanoman, on syntynyt vapahtaja. Ilosanoma, kun ottaa Jeesuksen vastaan vapahtajana omaan elämäänsä, saa pelastuksen, välttyy Jumalan tuomiolta ja hänet julistetaan syyttömäksi. Tässä Paavali sanoo, mutta nyt, se löytyy tässä jakeessa 26kin, ilmaisee ja roomalaiskirjeessä tällaisen käännekohdan. Paavali kääntää huomion pois siitä ihmisen syyllisyydestä, syntisyydestä, jota hän käsitteli tuohon 20 jakeeseen asti, ja kiinnittänyt Jumalan pelastussuunnitelmaan, mikä Jumala on tehnyt aikojen alussa jo sen suunnitellut, mutta Jeesuksessa vasta tuli esille. Jeesus on tämä ainut pelastusmahdollisuus ihmiskunnalle, ja ilman sovitusta niin ihminen on toivoton ja toivottomassa tilanteessa, vaikkei hän käsittäisi sitä. Jumalan vanhurskaus on tällainen lahjavanhurskaus, joka tulee uskon kautta Jeesukseen, näin Paavali tuo esille. Uskon kautta. Galatalaiskirjeessä Paavali painottaa nimenomaan uskoa. Hebrealaiskirjeessä on uskon luku oikein, mitä se on esillä. Uskon kautta mainitaan monesti siellä. Sydämen uskosta puhutaan. Se on sydämen usko. Kukaan ei tule uskollaan autuaksi, niin kuin joskus sanotaan, vaan uskomalla Jeesukseen hän tulee vanhurskaaksi. Ja tämä lahja vanhurskaus, eli lahja, pelastus on lahja, ei koskaan ansio, ei palkka, ei hyvät teotkaan auta, ei voi ansaita. Se on aina lahja. Vaikka se on lahja, niin se täytyy kuitenkin vastaanottaa. Se ei ole sellainen automaatio, kuten joskus ehkä ajatellaan, että kun Jeesus sovitti ihmiskunnan synnit, niin se on kaikki sinne taivaskelpoisia. Ei se näin ole. Lahja pitää ottaa vastaan. Ja järjestys on armo ja usko, sitten vasta seuraa hyvät teot, ja niinhän se on, ettei ne hyvät teot, kyllä ne hienoja asioita, mutta ei ne pelasta mitään, eikä uskovankaan kohdalla se ole pelastuskysymys. Mutta todellinen usko, sydämen usko, kun tulee ihmiseen, niin alkaa hyvät teot seuraamaan ihmisen elämässä. Tämä Jumalan vanhurskaus, eli lahjavanhurskaus, tulee siis uskon kautta, on kaikkien ihmisten saatavilla, kaikille syntyperää tai asemaa riippumatta, niin jokaisella se on mahdollisuus vastaanottaa. Ja 23 sanoo, sillä kaikki ovat tehneet syntiä, eivät Jumalan kirkkautta vailla.
No, jokainen siis tarvitsee silloin pelastusta, kun jokainen on Jumalan kirkkautta vailla ilman taivasosuutta, ja siksi me tarvitsemme sovitusta Jeesuksen veren puhdistusta. Ilman sitä jokainen ihminen on Jumalan vihan alla, kuten siinä ensimmäisessä luvussa Paavali tuo esille. Ja 24, mutta saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan, sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan. Viittaavat siihen, mitä Jumala on tehnyt ja tekee. Jotka uskovat Jeesukseen pelastajana vapahtajanaan, saavat lahjaksi. Sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Tämä lunastussana on ikään kuin, että sama kuin pelastaa, vapauttaa, maksaa lunnaat, saada takaisin tai tuoda takaisin kadonneet. Jeesus on lunastanut meidät vapaaksi synnin vallasta ja myöskin paholaisen vallasta, jotka Jeesuksen omia ovat. On lähdetty ikään kuin sieltä orjuuden pesästä, mistä Israelin kansakin lähti, sanotaan Egyptistä, orjuuden pesästä lähti. Ja mekin ollaan saatu orjuuden pesästä lähteä ja ollaan saatu kokea, miten ihana on tämä lunastus. Lunastusmaksu on maksettu, lunnaat on maksettu meidän edestämme. Ja Pietari kirjoittaa ensimmäisessä luvussaan, tiedättehän, että teitä ei ole lunastettu isiltä perimästänne turhasta vaelluksesta, katoavalla aarteilla, hopealla ja kullalla, vaan Kristuksen kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan verellä. Eikä niin paljon ole kellään valuuttaa, ei ole veitsin pankiskaan, että voisi edes yhden ihmisen sielun lunastaa. Se on niin kallis hinta. Ei ollut mitään muuta siihen sopivaa hintaa kuin Jumalan pojan, synnittömän pojan kallis sovintoveri. Ja 25. Hänet Jumalan asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä osoittaakseen vanhurskautensa, koska jumalallisessa kärsivällisyydessä ei jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Joissakin Raamatun käännöksissä tässä on näin, että hänet Jumala on asettanut sovitusuhriksi. Hänen verensä tuo sovituksen uskossa vastaan otettavaksi. Jumalan pyhyys, kuten tuli esille, että Jumala on rakkaus, hän on myöskin vanhurskas ja hän on oikeamielinen. Ja Jumalan pyhyys vaati synnille sovituksen, se vaati rangaistuksen. Koska Jumala rakasti niin paljon ihmisiä ja maailmaa, niin hän halusi jollakin tavalla järjestää, että ihminen voisi pelastua, koska syntinen ihminen ei voisi nähdä Jumalan kirkkautta. Hänen tarvitsi joku sijainen olla, joka kärsii ne synnit. Ja Jeesus oli se sovitusuhri, joka siellä uhrikaritsa, joka uhrattiin meidän tähtemme. Ja siellä puhutaan, että aina vietiin tällainen viaton puhdas ja sellainen uhrikaritsa, missä ei ollut virhettä. Ja Jeesus oli tällainen. Siinä ei ole minkäänlainen virhettä, ei syntiä, ei mitään. Ja se oli Jumalan ainoa ratkaisu, millä hän voisi ratkaista tämän syntikysymyksen, että hän antoi ainokaisen poikansa sovittamaan synnit. Ja Jeesuksesta tuli näin sovitusuhri meidän puolestamme. Tämä sovitusuhri on hilasterion alkukielessä, se voidaan kääntää myöskin eri tavoin. Muun muassa Jeesuksen uhrin kuvaillaan lepyttävän Jumalan vihan. Siis Jumalalla on viha syntiä kohtaan, koska hän on vanhurskas Jumala. Niin se lepyttää Jumalan vihan, tämä sovitusuhri. Osa käännöksistä kääntää tämän lepytykseksi, joka viittaa uhrin hyvittävän tai kantavan synnit. Ja niin se on. Jeesus kantoi meidän syntivelkamme siellä Golgatan ristin puulla. Ja siksi se on niin tuskainen tie. Oli senkin, että hän sai monta iskua, raipaniskua ja oli monenlaista pahoinpitelyä ja naulat lyötiin käsistä ja jaloista lävitse. Mutta kaikkein suurimmat tuskat ja kanto tuli siitä meidän synnit ja sairaudet, kun hän kantoi Golgatan ristin puulle. NIV-käännös tämmöinen
uusi kansainvälinen käännös sanoo, taikka tulkitsee tämän 25 jakeen tarkoittavan, että Jumala esittelee Kristuksen henkilönä, joka kääntää Jumalan vihan sivuun, ottaen pois synnit. Ja niin se varmasti on. Jumala katsoo Jeesuksen sovitustyön lävitse jokaista ihmistä, joka ottaa Jeesuksen vastaan, ja siksi hän ei näe meissä enää sitä syntiä. Sovitusuhri muistuttaa vanhan testamentin sovituspaikasta, eli noin sanottu armoistuimesta. Hebrealaiskirjan 9 ja 5 mainittu armoistuin on käännetty joissain käännöksissä sovituspaikaksi. Ja siksi hebrealaiskirje sanoikin, että tulkaa rohkeasti armoistuimen eteen. Siellä voi kokea anteeksiannon. Siellä armoistuimen sovituspaikan kohdalla ihminen voi kokea sen Jumalan rakkauden, armon ja syntien anteeksi antamisen. Ja siksi rohkeasti voi tulla tänne armoistuimen eteen, koska saa tulla Jeesuksen sovitustyön tähden. Ja 26 sanoo, tämän Jumala teki osoittaakseen vanhurskautensa nykyajassa. Hän on itse vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Vanhurskaus on tämmöinen termi, joka liittyy oikeudenkäyntiin, ja Paavali käyttää sitä selittääkseen, kuinka Jumala katsoo syntistä Jeesuksen sovitustyön kautta, että me muutumme hänen silmissään hyväksytyksi. Emme voisi muuten olla hyväksyttyjä Jumalan edessä. Vaikka monesti maailmassa puhutaan, kuinka Jumala on valtava rakkaus, mutta monesti ei käsitä, että miten se rakkaus voi meihin kohdistua. Se voi kohdistua ainoastaan Kristuksen sovitustyön kautta. Ei muuten voi. Täällä 2. korintolaiskirje 5.21. Elävä uutisessa on sanottu aika selkeästi tämä ajatus, mistä Paavali puhuu tästä, kuinka Jumala katsoo Jeesuksen sovitustyön kautta ja näkee hänen silmissään meidät hyväksytyksi. Kun tässä Paavali kirjoittaa näin, Jumala antoi meidän syntimme synnittömän Kristuksen kannettavaksi, että me saisimme Jumalan täydellisen hyväksymisen. Ajattele. Että saisimme Jumalan täydellisen hyväksymisen. Siksi Jumala antoi meidän syntimme synnittömän Kristuksen kannettavaksi. Se oli siis valtava tapahtuma siellä Golgatan ristin puulla. Me saimme Jumalan hyväksynnän, kun me otamme tämän sovituksen vastaan. Hän on tehnyt sinut ja minut kelvolliseksi ja aateloinut meidät, jossakin käännöksessä on. Ja tänäänkin Jumalan sana sanoo sinulle, ystäväni, joka olet Jeesuksen verellä pesty, että olet saanut Jumalan täyden hyväksynnän. Vaikka ihmiset ei sinua jostain syystä hyväksyisi joukkoonsa tai jostain muusta syystä katsoisi vähän kulmien alta, niin tiedätkö, Jumala ei katso. Sä oot saanut Jumalalta täydellisen hyväksynnän. Vanhurskaudessa on 2 puolta. Ensinnäkin Jumala julistaa syyllisen syyttömäksi. Ja se on paljon enemmän, vaikka kyllä niitä on paljon täällä oikeudenkäyntiäkin, että ihmistä pidetään syyllisenä ja sitten voi olla, että joku oikeus on julistanutkin syylliseksi, mutta vedetään korkeimpaan oikeuteen ja sitten julistetaan syyttömäksi ja on se vapauttavaa. Mutta ajatelkaa, kun puhutaan tällaisesta kuin Jumalan tuomioistuimessa olemisesta, että jos ihminen on julistettu syyttömäksi. Siitä huolimatta, että me tiedämme, olemme syyllisiä, olemme syntisiä. Silti meidät on julistettu syyttömäksi, koska Jeesus otti meidän kaikki pahat teot kantaaksi. Jeesus oli ikään kuin sijaiskärsijä. Hän kärsi meidän syntiemme tähden. Toiseksi Jumala julistaa uskovan vanhurskaaksi oikeamieliseksi. Vanhurskaaksi. Se on aika paljon sanottu. Ei oma vanhurskautta, vaan laaja vanhurskautta. Ne, jotka uskovat, saavat hänen armostaan lahjaksi vanhurskauden, sanotaan näin.
Meidät puetaan lahja vanhurskauden vaatteisiin, tulee myöskin Raamatussa esiin. Kun meidät on julistettu vanhurskaiksi, meidät on puettu lahja vanhurskauden vaatteisiin. No, ei se välttämättä näillä silmillä näe, että minkälaiset ne lahja vanhurskauden vaatteet on. Mutta kyllä ne päälle on puettu. Ja tämä lahja vanhurskauden puku, joskus kuulin tästä hienon maininnan, että ne on ommeltu Golgatan kangaspuilla, nämä lahja vanhurskauden vaatteet. Ja ne on, ystävät, sopivat meille jokaiselle. Ja Jumala haluaa pukea näihin meidät, tällaisen lahja vanhurskauden pukuun. Silloin kun ensimmäinen ihmispari lankesi, Jumala joutui ottamaan sieltä eläimen, ikään kuin teurastaa ja ottaa uhriksi ja tehdä siitä ensimmäiselle ihmisparille asun. Koska synti toi esille, että ne ovat alastomia, ovat ikään kuin tarvitsivat asun. Jumala antoi todellisen uhrin. Se oli esikuva Jeesuksesta. Jeesus Golgatan työllä. Golgatalla ommeltiin meille lahja vanhurskauden puku, jonka me saamme pukea päälle. Ja vain tällä puvulla pääsemme Karitsan hääjuhlaan. Itämaisissa hääjuhlissa aina sinne hääjuhliin kun kutsuttiin, niin siellä sulhasen kotoa lähetettiin hääasut, mihin puettiin. Ja niin on tänäkin päivänä. Jumala on lähettänyt meille hääpuvun. Se on lahja vanhurskauden puku, jolla me saamme astella sinne eräänä päivänä Karitsan hääjuhlaan. Muistamme siellä Jeesus puhui erään tapauksen, kun oli isot pidot ja siellä oli tullut eräs sinne hääjuhlaan, jolla oli hääasua. Ja siellä kysyttiin, miten voit täällä olla. Hän jäi sanattomaksi. Me emme voi päästä Jumalan Karitsan hääjuhlaan ilman tätä lahja vanhurskauden pukua. Ottamalla vastaan tämä lahja vanhurskauden ihmisiä ei kohtaa kadotustuomio, vaan iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa. Tässä jakeessa 27:31 on sitten vanhurskaus ilman lain tekoja, mutta haluan vielä tähän mennä tähän kadotustuomioon, kun siellä Paavali kirjoittaa, nyt ei ole mitään kadotustuomiota niillä, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Ajattele, mikä onnellinen ihminen voi olla sellainen, joka on Jeesuksen oma. Ei mitään kadotustuomiota. Vaikka meidän teot eräänä päivänä tuomittaisiin ja voi joskus ajatella itsekin, että voi olla, että käy niin kuin siellä Paavali puhuu, että kaikki ne palaa poroksi, että onkin niin heikosta rakenteista tehty, mutta pelastuu ikään kuin tulen lävitse, koska se pelastus ei ole tekoja, vaan se on lahjaa. Se kestää. Näissä loppujakeissa puhutaan vanhurskaus ilman tekoja. Paavali tuo esille, miten ihminen vanhurskautetaan, ja sitten hän heittää 3 kysymystä tähän lopuksi. Missä, ja 27, missä siis on kerskaus? Ja 29, vai onko Jumala vai juutalaisten Jumala, eikö pakanoidenkin? Ja vielä 3. kysymys jakeessa 31, teemmekö siinä lain mitättömäksi vetoamalla uskoon? Ensimmäinen tähän, missä siis on kerskaus? Kerskaushan on ylpeyttä ja semmoista itsessään kehumista ja omista saavutuksistaan pitämistä esillä. Se oli ongelmana vähän juutalaisilla, ne kerskaili vähän siitä juutalaisuudesta, siitä että he tunsi lain ja ympärileikkauksesta. No toki tämä meillekin voi sopia, mekin voimme joskus helposti innostua sanoa, että kyllä on niin paljon tehty Jumalan työtä ja palveltu ja nähty vaivaa ja oltu niin paljon uskossa ja rukoiltu ja luettu sanaakin. Ei se huono asia, mutta jos se tähän pelastukseen, kun otetaan yhteyttä, niin ei meidän teolla mitään siihen ansioon. Emme voi mitään kerskata pelastuksen asian kohdalla, koska se on täyttä armoa. Paavalihan tuo esille sen, että ei tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi, sanoo Paavali. Ei me ansioilla ei todellakaan pelastuta, ei saada lahja vanhurskautta, vaan se on todella lahjaa.
Vanhurskauttaminen tapahtui ilman tekoja, hyviä tekoja, mutta vanhurskautettu ihminen puolestaan tekee hyviä tekoja. Se on ihmeellinen asia. Ja moni on sanonut, että saat tulla Jeesuksen luokse sellaisena, niin saakin. Mutta mä lisään sitä, koskaan ihminen ei jää sellaiseksi, kun hän tulee Jeesuksen luokse. Aina tulee muutosta. Paavali sanoo, tämä kerskaaminen on pois suljettu. Ei ole mitään tekemistä pelastuksen vanhurskauttamisen kautta, koska se on lahjaa. Sitten hän heittää tällaisen kysymyksen, vai onko Jumala vai juutalaisten Jumala, eikö pakanoidenkin? Sitä hän mainitsee, on pakanoidenkin. On vain yksi Jumala, Abrahamin, Jaakobin ja Iisakin Jumala, josta israelaiset aina toi esille, on myöskin sama Jumala, joka meidän Jumalamme. Joka vanhurskauttaa juutalaiset, vanhurskauttaa pakanatkin ja vielä samalla tavalla nimenomaan uskomalla Jeesukseen Kristukseen. Ei ole mitään erotusta siinä juutalaisella ja pakanalla. No sitten hän heitti vielä kolmannen kysymyksen, teemmekö siis lain mitättömäksi vetoamalla uskoon? Emme tietenkään, sanoi Paavali. Me vahvistamme lain, sillä Paavali mainitsee Filippiläiskirjeen 2. luku ja 13. Jumala itse vaikuttaa teissä tahtomisen ja tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Siis me alamme tekemään hyviä tekoja. Jumala vaikuttaa sen, Pyhä Henki vaikuttaa, usko Jeesukseen vaikuttaa sydämessä, koska sydän on muuttunut. Kivi sydämestä on tullut lihan sydän, se ei enää ajattele omaa parastansa niin kuin ennen, vaan se haluaa ajatella taivasasioita. Se haluaa olla Jumalan mielen mukaisesti elää ja tehdä asioita, jotka on Jumalalle mieluisia. Siksi ei tee lain mitättömäksi tämä vetoamalla uskoon, vaan usko on sellainen asia, että päinvastoin ennen uskoon tuloa, niin monethan ei minkäänlaista piitannut, että tekikö nyt oikein vai eikö, mutta uskovina me tiedämme, että jos me teemme jotakin Jumalan sanan vastaan, niin kyllä siellä omatunto alkaa kolkuttamaan, koska sanotaan Pyhä Henki on arkalintu. Se alkaa siellä kyllä, ja hälytyskellot saa soida, jos ei mitään tapahdu, kun jos sanot toisille loukkaavasti sanat tai teet väärin, niin kyllä siellä pitäisi alkaa omatunto vähän siellä kolkuttamaan, uskovalla varsinkin, että nyt en tehnyt oikein. Ja Jumala haluaa vaikuttaa tässä, se on Pyhä Henki, joka vaikuttaa. Ja siksi Raamattu sanoo, että ei Pyhä Henki tulisi murheelliseksi meidän tekoissamme, sanoistamme. Se voi murehtia monestikin meidän elämässä. Ei varmaan sellaista, jos me murehdimme joskus lapsistamme, lastemme tekemisestä ja menemisistä, niin arvatkaa, kuinka Jumalan Pyhä Henki voi murehtia omien lastensa tekemisistä. Voi murehtia. Ja siksi voi olla, että kun menet yövuoteelle, jos siellä on jotakin, niin ei meinaa uni tulla. Ja että teinkö nyt oikein vai enkö? No, Jumala sen tietää, mutta kiitos Jumalalle, että hän on armosta rikas ja me saamme pyytää Jumalalta anteeksi ja ihmisiltä anteeksi. Ja taivas antaa anteeksi, kuten Daavidkin sai kokea. Ja vaikka ihmiset ei antaisi anteeksi, niin Jumala antaa. Mutta on tärkeää pyytää ja on tärkeää antaa anteeksi. No, Paavali toi tässä hyvin voimakkaasti esille tätä Jumalan vanhurskautta, sitä lahjavanhurskautta, jota juutalaisten varsinkin on hyvin vaikea käsittää, että se lahjana annetaan, eikä lain suorittamisen kautta. Ja oli vaikea, kun juutalaisilla oli tämä pimennys, joka on vieläkin, niin se vaatii Jumalan todellista ilmestymistä, että he ymmärtävät, että heidän silmänsä aukenevat sen, että hekin tarvitsevat Messiasta, Jeesusta, että tämä Messias oli todella Jeesus. Se on vielä tänäkin päivänä monille juutalaisille sellainen pimennys, mutta eräänä päivänä, ja se on sen jälkeen, kun tätä seurakunta temmataan, niin iskee kateus juutalaisen kansan kohdalla, että ne uskovat olikin oikeassa. Ja silloin siellä tulee herätyksen ajat, niin Raamattu tuo esille. Se on valtava juutalaisen kansan kohdalla vielä pelastus. Ja sekin todistaa jo, että juutalainen kansa, se on siis Israel on Jumalan vaimo, eikä se ole miksikään muuttunut, mutta siksi
huomaamme myöskin, että juutalainen kansa on Jumalan hyljätty kansa, sillä kaikki pakanakansat ovat Israelia vastaan ja lisääntyy. Me huomaamme sen, kuinka vihollinen haluaa kahta asiaa, mitä vihollinen vihaa ennen kaikkea, juutalaisia ja uskovia. Mutta meidän molempien turva on ikiaikojen Jumala. Ja Israelin silmäterä on Jaakobin, Iisakin ja Abrahamin Jumala. Ja myöskin meillä on tämä Jumala silmä. Me olemme Jumalan silmäteriä, joka siihen koskee. Niin tiedätte, että koskee Jumalan silmäterää. Me saamme olla rohkealla mielellä ja mennä eteenpäin uskossa ja luottaa siihen, että Jumala on meidän kanssamme. Seuraavaksi mennään sitten huhtikuun 11. päivä perjantaina tuon 4. lukuun ja siinä tulee Abrahamin uskon vanhurskaus. Siellä tulee esille, ja joku ajattelee, mikä se Abrahamin uskon vanhurskaus oli, ja se tulee selville siellä sitten 4. luvussa. Mutta nyt tässä pieni hetki voimme vielä rukoilla, sitten loppulaulu, ja jos joku kaipaa vielä esirukousta, siihenkin on mahdollisuus, mutta jos on sellaisia rukouspyyntöjä, joita haluat, että nyt tässä muistetaan, niin voit kohottaa kätesi. Siellä Jumala näkee ja tietää. No, kiitos elävä Jeesus, että saadaan viedä kaikki asiat sinun työpöydällesi. Sinä näet pienemmät ja suuremmat asiat ja mikään ei ole sinulle vähäpätöinen asia. Kiitos Jeesus, että sinä katsot meitä tänäkin iltana Jeesuksen sovitustyön kautta ja me olemme hyväksyttyjä sinun edessäsi. Kiitos elävä Jeesus, että on sovitus ja lunastus tapahtunut Golgatalla. Kiitos elävä Jeesus, että me saamme kiittää tästä pelastuksesta, äärettömän kalliista pelastuksesta, täydellisestä pelastuksesta. Kiitos, että tämä vanhurskaus, lahja vanhurskaus on sinulta tullutta ja kiitos, että näissä lahja vanhurskauden puvuissa kerran me astumme helmiporteista sisälle kultakaupunkiin. Ja kiitos, että eräänä päivänä Kristuksen kirkkaus saa loistaa meidänkin elämässä täydeltä terältä. Kiitos elävä Jeesus siitä, että sinä näet meidän elämän taistelut, kipuilut ja monet vaikeatkin asiat. Ja kiitos, sinä olet luvannut auttaa meitä. Kiitos, sinä olet luvannut johdattaa meitä ja kuljettaa meitä. Ja jos on sairauksia, niin kosketa Jeesus parantavalla voimallasi. Kiitos Jeesus, jos sä näet, että on ihmissuhde ongelmia, niin kiitos, näissäkin sinä autat. Kiitos Jeesus, sä näet meidän monet tällaiset kamppailut ja kipuilut. Kiitos elävä Jeesus, saamme kuitenkin kokea sen, että sinä Jeesus, sinun rakkautesi haluat koskettaa meitä ja sinun pyhähenkesi kautta sinä vuodatat sitä rakkautta meidän sisimpäämme. Kiitos, ylistys ja kunnia Jeesuksen nimessä. Aamen. Olkaa siunattu ja otan tähän vielä loppulaulu. Etsikää sellainen laulu kuin numerolla 51. 51.